Ollaan pikkuhiljaa valmiita ottelun lehdistötilaisuuteen. Aloitetaan Pattion pelinjohtaja Jari Törmänen. Tule vaan Jari tänne. Ennen ottelua alkua sanoit, että mustikoita hermospäissäsi poiminut. Oliko se 3 sankkoa? Tarviiko tämän pelin jälkeen mennä sinne mustikkametsään? No, itse asiassa näytti siltä, saadaan toinen palo sitten ja viimeisen vuoron. Niin lapsusvirhe siinä ja tilanne päälle ja Roope löi ottelun ratkaisu, että ei vaan, me ei saa sillä ehyttä peliä, kyllä tommosia pikkulapsuksia tulee liikaa, että ei me, annettiin kaverille mahdollisuus ja ne sitten otti sen. Niin, 1-4 oli tilanne siinä vaiheessa, kun Jymykirja viimeisessä vuorossa aloitti, olisiko pystynyt jotakin värkkäämään siinä muutoksilla sitten toisin vai eikö tosta jotain hampaankolo? No, Hapeille tuli eka pallo hanskaa ja tuli palo ja toinen palo hanskaa, mutta siitä tuli harhaheitto, että siitä tuli se tilanne, että sillä lailla harmittaa, että kuitenkin verrattuna siihen, että kahden palon ykköstilanne olisi ollut silloin ja 3 juoksi johto, niin vaihtui sitten yhden palon ykköskakkosen ja Raava veti kakkossaamaan, niin tuli yhden palon ajoin. Mutta en tiedä, itkiäkö vaan nauraako, pitää huomenna vissiin Mariaa mennä tai sukulaisille poimia. Tein molemmat, nauraa ja itkeä, poimin mustikat, mutta se, että kuitenkin päävastustajat Pattio, Vipeli ja Jymy nyt peräkkäin vastassa ja ahdistusta löytyy, eli se on kuitenkin hyvä merkki sitten ajatellen syksyä. No, meidän päävastustajat ei ole ollut Vipeli ja Jymy, että meidän päävastustajat on tulla muilla, että ei meitä ole niin koko kautena mitään odotettu, pelattu hyvää peliä ja kehitetty sitä, mutta vielä tulee niin hirveästi tullut muutoksia tuossa joukkueessa, että siihenhän ollaan pelattu hyvin ja osoittaa itse, että pystytään kiusaamaan näitä isompia seuroja. Ja mutta ei aivan loppuasi riitä. Lähinnä tarkoitin syksyn vastustajia, mutta ei se mitään. Onnea Jari nyt kuitenkin hyvästä pelistä, taistelusta ja tästä sitten tseppiä seuraaviin kotoksi. Kiitos. Jymy-pelinjohtaja Mikko Kuosmanen, 22-14-3 tilanteet. Toisessa jaksossa oltiin, niin kuin tuossa Törmäsen Jari sanoi, niin aika lähellä olla aika syvässäkin sillassa, mutta... No joo, eihän tuossa varmaan syvempään siltaan pääse, että niin kuin Jari tuossa totesi, niin kyllä se toinen palo, mikä piti heidän tehdä kakkoselle, niin olisi varmasti viimeistään katkaissut tuo selkärangan, mutta näitä kuuluu peli. Samalla tavalla voidaan jossitella, että Korhonen pääsee lyömään nollatilanteessa ne keskelle maapalloa ja menee kentälle ja Pertti Mäkelä lyö kakkosjatketa läpi, kun kutonen on viimeinen lyöjä. Että ei, niin jokainen tilanne on tärkeä tilanne, jokaisessa tilanteessa on se mahdollisuus. Ja tällainen keli, lyöntikeli on, niin sitten kun se käy kunnolla risuun, niin sitten se niin menee, että sitä sektoripelaamista ei pääse pelaamaan niin hyvin. Mutta varmasti viihdyttävä pesäpaloilta taas hiukkaa, että nyt näitä on pelattu 3 viikon aikana, niin tällaisia pelejä. Nämä on vääntöpelejä ja syksyllä näitä joudutaan tekemään varmasti, että takaa joudutaan tulemaan ja ne on sama voitto. Pitää tyytyväinen olla. Niin, kuitenkin 3 pistettä tänään plakkariin. No joo, kyllä. Pattiokin on kova joukkue, että niin kuin mä aikaisemminkin sanonut, niin se runko on kuitenkin sellainen, että ne on pelannut noita välieräpelaajia, finaaleja on pelannut, että kyllä se huomaa tuossa pelissä, että on kova joukkue. Joka oma koostumus alkaa olla sitä lopullista hiomista valmista? No, yksi pelaaja vaihtuu tuossa. Kiitoksia Mikko, onnea jatkoon. Kiitos. Annetaan aplodit Mikko Kuosmaselle. Pattioin ykköspalkittu Toppi Kosonen. Miten se Toppi, kun aina olet täällä, me joudun niitä aatikkaita kaivelemaan, kun me ylös sua haastattelemaan, mutta yritetään. 3 tuotua tänään, eriomaista lukkarityöskentelyä, kärpäsiä siinä. Se ei vaan aivan tänään riittänyt. No ei riittänyt, ei saatu pisteen pistettä. Pelijohtaja tuossa jo jossittelikin ne jossittelun paikat. Hei, siitä sen enempää. Miten kuitenkin erittäin hyvää ahdistusta molempia kärkipään joukkuita vastaan, niin se kuitenkin luo väkiselläkin jonkunlaista itseluottamusta sitten, kun aletaan pelata oikein kunnolla. No kyllä, toista jaksoa päästiin viemään, mutta se ei tietenkään voi olla tähän peli ihan täysin tyytyväinen, kun varsinkin tuo ensimmäinen jakso oli meiltä vaatimatonta hommaa. Että en nyt sanoisi sillä lailla, että oltaisiin koko ajan tosissaan haastettu. Se eka jakso oli huono, mutta toinen oli parempi ja siinä jo vähän mietittiin, että mitä kikkoja superissa keksitään, mutta ne jää nyt käyttämättä. Katsotaan, jos syksyllä nähdään vielä käyttämään niitä kikkoja.
Joo, katsotaan. Ja niitä ei sitten, ei videoja ihan noin julkisesti, että ne säilyisi vähän salaisempana. Okei, kiitoksia näitä Topille ja aplodit. Hyvää työskentelyä jälleen kerran. 10-1 palkittu, se nyt alkaa olla aika tuttua juttua. Ja ylistyssanoja ei varmaan hirveästi tässä vaiheessa tarvi, mutta tota, annetaan nyt kuitenkin yhdet aplodit. Roope Koronen, 1 kunnari, 4 lyötyä, 2 tuotua, 8 onnistui, 10, 80%. Viime hetkellä rävähti sitten oikein kunnolla ja myös rajojen sisäpuolelle. No joo, ensimmäinen jakso pyörähti meillä vähän miten hankalasti, ettei oikeastaan tullut paikkoja ollenkaan. Ja ei sille oikein päässyt vähän niin kuin pyörin kerran kävin lyömässä ensimmäisellä jaksolla, ettei oikein päässyt niin kuin peli sisään. Ja ilmeisesti ei luottoa anneta. Niin, tai tiedä, että te pitää säästellä toiselle jaksolle. Se oli se kolmosluukku veto jo semmoinen pommi, että pois alta, mutta 28,5 settiä oli kuulemma laiton. Oliko seuraava paikka, niin me on katsottu sitten tuohon taakse? No, mä tuossa aamupäivällä löin reenessä tuohon keskelle taakse semmoisia ihan kohtalaisia laitoja ja niin huomasin, että pallo kulkee tänään aika lujaa. Niin yritin itse asiassa lyödä jo pari kertaa aikaisemminkin siihen kunnon niitin, vaan ei onnistunut. Niin viimeisellä paikalla se pitää tietysti käyttää sitä. Kerro Roope nyt kaikille, mistä tämä hurja vire, tietysti niitä vireitä on ollut monena muinakin vuosina, mutta nyt tuntuu, että kolahtelee kyllä sinne ja tänne erittäin komia pommeja. No tietysti se, että kun sanoo onnistumisia, niin saa itse luottamusta siihen lyöntiin ja uskottaa yrittää. Ja niin sitä kautta se sitten käytännössä pyritään vaan pitämään sitä, kun se on se vire saatu aikaiseksi, niin sitä sitten mahdollisimman hyvin vaan yllä, että ei sinne niin mitään silleen poppaskonstejaa ja kunhan pitää pää kirkkana ja sillä lailla, että keskittyy omaan tekemiseen, niin se riittää. Ilmeisesti noista lehmän hermoista on myös apua tässä hommassa. No kyllä mennäisin tänne jo kerran maa lähettä, jos ihan totta tuu. Kiitoksia Roope, annetaan vielä Roopelle aplodit. Löytyykö lehdistöltä kysyttävää?